No varmaan tää kasviksi jotain nyt, en mä ole mitään kärryä. Kyllä se selviää. Onko kärryä jälkiruuasta? Whatever, yeah. Toi on niin hien. Ota housut pois. Ei niin iso tää vielä. Joo, valitaan alasti. Okei, mä ymmärrän, on ihana. Ai vitsi, mitä muistoja. Kokemusta tosta noin, että on varmaan ollut niin kuin monen lehden kannessa. Housu pois vai miten se nyt meni? Ei saa olla sille liian sliipa. Marita oikein innostuu. Eikin nähdä, että joku laittaa niin kuin norjojen tukkaan noin paljon hiuslakkaa ja siis tältä etäisyydeltä. Kyllä toi niin kuin alkuruoka ja sitten tommonen niin kuin lohtu. Kivespaketti. Mikä? Ja se, niin kuin se sun ruokakku, niin no. Siitä kuusi panostus. Siis mun pitää sanoa, että tää on kyllä yksi mun niinku lempiohjelmista, Huvila ja Huussi. Tää on nyt joku vanha kausi, mikä tulee Liviltä näköjään, mutta ootan innolla taas, että alkaa uusi kausi. Toivottavasti semmonen on muuten tulossa. Mut kuitenkin. Tämmösen ajattelin teille kertoa. Siis tää on mun mielestä vaan jotenkin niin aito ohjelma. Ja sitten kun tätä kattoo, niin sulla tulee aina hyvä fiilis, koska noissa on kaikista tämmönen täydellinen kesäsää. Ja sit parasta tässä ohjelmassa on se, kun ne ihmiset vihdoin saapuu sen remontin jälkeen sinne mökkiin tai tontille ja sit ne on niinku ihan fiiliksissä siitä. Ja sit mä saan tämän yleensä itekin siinä vähän mukana herkistyä.